Aki, kun sä oot aikaisemmin työskennellyt myös pelastustoimessa ja ensihoidossa, niin kerro nyt meille, minkälainen on semmoinen hyvä hätäilmoitus, että kun sellaisen saa, niin sen perusteella on sitten hyvä mennä paikalle. No jotain tietysti kun tapahtuu, niin ensimmäisenä pitää tehdä itselle sellainen nopea tilannearvio, että mitä on käynyt. Eli selvittää, mitä on käynyt, ja sen jälkeen, jos katsoo tarpeelliseksi, eli potilas on siinä kunnossa, että tarvitaan ammattiapua, niin sen jälkeen pitää tehdä se hätäilmoitus, ja se hätäilmoitus on tehdä sen numero 112. Tärkeimmät asiat, mitä sinne hätäkeskukseen pitää sanoa, on mitä on käynyt ja missä on käynyt. Tämän jälkeen se hätäkeskuspäivystäjä pystyy hälyttämään apua sinne. Se jatkaa kyselyä ja sitä jutustelua vielä tämän jälkeenkin, mutta apu on tulossa. Ja siinä mielessä se mahdollisimman tarkka osoite, missä on tapahtunut, niin se on äärettömän tärkeää. Eli paikkakunta, osoite ja vielä jos on jotain poikkeavaa, joku mökkitie tai joku laiturin numero tai joku tällainen, niin sekin helpottaa sitä avun perille tuloa ja nopeuttaa. No miten kannattaako sitten lähteä vastaan sitä pelastusyksikköä? Joo, totta kai jos on sellainen paikka, että tarvii opastusta tai on porukkaa laittaa opastamaan, niin taas nämä helpottaa ja nopeuttaa ammattiavun perille tuloa. Mutta sitten taas pitää miettiä tilannetta, että jos on se elvytystilanne, niin se potilas pitäisi elvyttää, eli painella ja puhaltaa, niin et kannattaako lähteä opastamaan vai pystyykö antaa ne ohjeet niin hyvin, että pystyy painelemaan. Nämä on aina sellaisia asioita, mitä pitää tilanteessa miettiä. Mutta opastus on aina tosi tärkeässä roolissa, jos on mahdollisuuksia siihen. Joskus sitä aina miettii, että onko tämä sellainen tilanne, että tässä nyt kannattaa soittaa hätäkeskukseen vai ei, niin mitä mieltä olet, että minkälaisessa tilanteessa sitten hätäkeskukseen kannattaa soittaa? Jos tuntuu vähänkin epävarmalta, niin hätäkeskukseen voi soittaa, ja se hätäkeskuspäivystäjän tehtävän on tehdä riskinarvio siinä tilanteesta, ja sen perusteella se joko hälyttää apua tai jättää hälyttämättä, jos ei ole tarvetta milleen viranomaisavulle. Eli se on ammattilainen päättämään sen, että minkälaista apua siellä tarvitaan. Niillä on tarkat, selkeät ohjeet, joita hätäkeskuspäivystäjä noudattaa. Eli kannattaa soittaa aina, kun siltä tuntuu, että tässä saattaisi tarvita apua. Jonkunnäköinen maalaisjärkikin on hyvä olla, että jos se on tikkusormes, niin se ei välttämättä vaadi sitä ambulanssia. Mutta jos vähänkin itse tuntuu, että nyt on sellainen tilanne, että tänne tarvii jotain nopeasti viranomaisapua, niin silloin soittaa sinne hätäkeskukseen. Yksi vaihtoehto on myös, jos on joku tällainen ei-kiireetön tilanne, niin sitten soittaa esimerkiksi terveyskeskuspäivystykseen ja kysyy ohjeita tai joku tämän tyylinen tilanne, mutta se on aina sen tapauskohtaisesti. Mutta tosiaan sitä ei kannata arastella sitä hätäkeskukseen soittoa.